Eli tässä aamupäivän aikana me puhutaan avoimen julkaisemisen vaihtoehdoista. Ja silloin kun me puhutaan tieteen avoimesta saatavuudesta, niin me puhutaan siitä, että on vapaa oikeus lukea, kopioida, tulostaa ja linkittää tieteellisiä julkaisuja. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että julkaisun lukija ei maksa, mutta avoin julkaiseminen ei välttämättä ole suinkaan ilmaista eikä halpaa, jonka tulee tässä esityksessä nyt esittämään. Ja aluksi niin laitoin tuohon nyt vielä esille kertauksiksi sen, että miten tutkimustuloksia voi julkaista avoimesti. Eli niitä voi julkaista Open Access-lehdissä, hybridilehdissä, sitten rinnakkaista alentamalla julkaisuarkistoon, sitten näissä Arto Ojalan mainitsemissa tieteellisen sosiaalisen median kanavissa, näille pitäisi muuten keksiä joku järkevämpi suomalainen nimi. Ja sitten tutkija voi tietenkin julkaista tutkimustuloksia omilla nettisivuilla, laitoksen nettisivuilla ja niin edelleen. Mä keskityn nyt siis näihin kahteen ensimmäiseen kohtaan tässä omassa esityksessäni. Ja silloin kun me keskitytään noihin, niin kertauksena vielä tässä olen laittanut esille tämän jaottelun tähän kultaiseen ja vihreän avoimuuden reittiin. Eli minä puhun tässä aluksi tästä kultaisesta reitistä. Ja Pekka tulee jatkamaan sitten rinnakkaista olentamisesta, eli tästä vihreästä reitistä. Ihan alkuun olen tähän nyt ottanut hieman lukuja. Tuossa 2010-luvulla on hahmottaa sitä Open Access-artikkeleita, tai mikä Open Access-artikkeleiden osuus on ylipäätäänkin tässä tieteellisen julkaisemisen kentässä. Mä olen ottanut tähän nyt tämmöisen 2014 vuonna tehdyn tutkimuksen. Tämä on Euroopan komission tutkimus. Ja kuten tuosta nyt näkee, niin tuosta 2004 vuodesta niin näiden Open Access-artikkelien määrä on lähtenyt sitten jyrkkään nousuun. Ja tässä on mukana tässä kaaviossa sekä hybridiartikkelit että varsinaiset Open Access-lehdet, niihin palaamme kohta. Ja kustantajien oma näkemys tästä asiasta tuntuu nyt olevan se, että huippukohta näissä Open Access-artikkeleiden määrässä on saavutettu tuossa 2012-2014 vuosien välissä. Ja he enteilee nyt sitä itse, että tämä määrä rupeaisi tästä pikkuhiljaa laskemaan. Ja mikä siihen oli syynä, niin syynä on se, että suuret eurooppalaiset tieteelliset rahoittajat ovat siirtyneet hyvin voimakkaasti suosittelemaan tätä avoimen julkaisemisen vihreätä reittiä, eli rinnakkaista tallentamista. Mutta sen näemme nyt tässä sitten tämän ja ensi vuoden aikana, että mihin suuntaan tämä kehitys alkaa kulkea. No sitten puhutaan ensin ihan Open Access-lehdistä, eli mitä ne ovat. Open Access-lehdet on avoimuuden periaatteella toimivia lehtiä, ne eivät siis koskaan peri tilaajamaksuja. Ja artikkelit on luettavissa heti artikkelin julkaisemisen jälkeen. Sitten on tämmöisiä useita hyvin vivahteikkaitakin bisnesmalleja, millä nämä Open Access-lehdet rahoittavat toimintansa. Ne voi periä artikkelien julkaisumaksuja, joka on ylivoimaisesti yleisin tapa rahoittaa toiminta. Sitten näitä lehtiä voi rahoittaa niitä julkaisevat organisaatiot, kuten yliopistot, tutkimuslaitokset ja niin edelleen. Eli silloin kirjoittajalta ei peritä mitään maksuja. Sitten näitä lehtiä voi rahoittaa tällaiset esimerkiksi kirjastojen ja muiden konsortiot, jotka tavallaan kompensoivat sitä kustannusten menetystä kustantajalle, mikä koituu tästä Open Access-julkaisemisesta. Ja tästä nyt varmasti tunnetun tämmöinen konsortio on tällä hetkellä tämä SCOAP3, joka on hiukkasfysiikan alan konsortio, maailmanlaajuinen, se on CERNin koordinoima. Eli joukkio hiukkasfysiikan alan huippulehtiä on tavallaan ostettu avoimeksi kustantajalta. Myös meidän kirjastomme osallistuu tähän konsortioon. Sitten on olemassa tämmöisiä pienempiä malleja, tämmöinen prepayments, jossa tavallaan maksetaan kustantajalle esimerkiksi könttänä summa näistä Open Access-maksuista ja sieltä kustantaja sitten nappaa artikkelikohtaisia maksuja tai sitten erilaiset tämmöiset jäsenyydet. Joko tutkija voi olla henkilökohtaisesti jäsen tai sitten organisaatio voi olla jäsen. Näitä malleja on tässä viime vuosien aikana ilmaantunut aika monenlaisia. No sitten yksi tämmöinen ilmiö, mikä on kanssa tässä 2000-luvun aikana
selkeästi näkyvillä, on se, että aikaisemmin tilausmaksullisia lehtiä on alkanut muuttua Open Access-lehdiksi. Tätä kustantajat itse kutsuu tämmöisellä flipping-termillä. Ja sekä isojen kustantajien lehtiä on muuttunut Open Access-lehdiksi, että ennen kaikkea pienten julkaisijoiden, kuten esimerkiksi yliopistojen julkaisemia lehtiä, on muuttunut Open Access-lehdiksi. Ja sitten otin tuohon ihan esimerkiksi tämän tapaus Linguan viime vuodelta. Se on Elsevierin kustantama, hyvin kohtuullisen arvostettukin kielitieteen lehti, jossa kävi nyt sitten sillä tavalla, että lehden toimituskunta erosi. Ja he perustaa tänä vuonna todennäköisesti oman lehden. Ja syy tähän eroon oli se, että heillä meni sukset ristiin Elsevierin kanssa siinä, että he olisivat halunneet tätä lehteä muuttaa Open Access-lehdeksi, mutta Elsevier ei siihen suostunut ja he päätti tehdä tämän tyyppisen ratkaisun. Eli perustaa kokonaan uuden lehden, eli sitä jäämme odottelemaan. Nimeksi saattaa tulla Glossa, muistaakseni. No sitten katsotaan tarkemmin sitä, että kuka näitä Open Access-lehtiä julkaisee. Eli mä oon tähän laittanut kolme tällaista ryhmää, johon ehkä voisi näitä julkaisijoita luokitella. On olemassa jo Open Access-julkaisijoita, jotka siis julkaisee vain avoimia lehtiä. Ja tunnetuin niistä nyt tällä hetkellä on varmasti Biomed Central, jolla on jo lähes 300 lehteä. Ja heillä on tällainen jäsenyysperiaatteella toimiva malli myös mahdollinen. Esimerkiksi Jyväskylän yliopisto on Biomed Centralin jäsen. Ja se ei nyt meitä maksullisesti, rahallisesti kovin paljon helpota, mutta se helpottaa jollain tavalla tutkijoiden arkea, koska puolet artikkelin julkaisumaksusta maksetaan kirjastohallinnoimalta tililtä. Ja myös Springer Open-lehdet kuuluu tähän samaan sopimukseen. No toinen iso ryhmä Open Access-julkaisijoissa on sitten tietenkin isot perinteiset tieteelliset kustantajat. Kaikki on lähtenyt mukaan tähän Open Access-julkaisemiseen. Ja suuri joukko on sitten myös tämä lukuisa määrä pienempiä julkaisijoita, yliopistoja, tieteellisiä seuroja, tutkimuslaitoksia ja niin edelleen. Ja esimerkiksi Doailissa, jossa siis näitä Open Access-lehtejä on, niin tällä hetkellä siellä on tuommoinen lähes 11 000 lehteä, jotka Doail on kelpuuttanut omille listoilleen. No sitten puhutaan vähän näistä Open Access-lehtien julkaisumaksuista. Eli silloin yleensä puhutaan, monesti vilahtelee termi APC, joka tarkoittaa siis joko Article Processing Charge tai Article Publication Charge. Ja tämä on siis se artikkelikohtainen hinta, minkä se tutkija maksaa julkaisijalle, jotta se artikkeli saadaan avoimesti julkaistua. Ja nämä sitten vaihtelee 0 eurosta useisiin tuhansiin euroihin. Paljon on olemassa lehtiä, jotka ei peri lainkaan julkaisumaksuja, mutta sitten on myös paljon lehtiä, joissa se on todellakin suhteellisen arvokasta. Olen tuohon ottanut muutamia esimerkkejä joiltain kustantajilta. Ja noissa haarukoissa yleensä julkaisumaksut pyörii. Ja sellainen arvio, nyt oma arvio, tämä on ihan minun oma näkemys, mitä korkeampi impact factori, niin sitä korkeampi on kyllä myös julkaisumaksu. Ja kuka tämän julkaisumaksun sitten maksaa, jos tätä tutkijan näkökulmasta katsoo? Niin sen maksaa rahoittaja, tutkimuksen rahoittaja, tutkijan kotiorganisaatio tai sitten tutkija. Tästä mulla ei ole mitään faktaa ja mä toivon, että tutkijat ei nyt itse näitä maksuja maksaisi. Ja en kyllä voi kovin helpolla kuvitella, että jos julkaisumaksu on 4000 euroa, että tutkija sitä omasta rahapussistaan maksaa, mutta entäs jos se on esimerkiksi 300 euroa, niin siitä en tiedä. Tästä mulla ei ole tietoa, mutta joka tapauksessa on selvää, että tutkijanhan näitä nyt ei missään tapauksessa pitäisi ainakaan itse maksaa. Sitten osalla noista isoista kustantajista on tämmöinen niin sanottu waiver-politiikka, joka tukee sitten näiden kehittyvien maiden tutkijoita, jotka saa helpotuksia näistä julkaisumaksusta. Ja se taitaa mennä monella kustantajalla ihan maittain, että siellä on määritelty tietyt maat, joille tätä mahdollisuutta tarjotaan. Seuraavaksi mä otan esille tässä kaksi tällaista ilmiötä, joka liittyy tähän Open Access-julkaisemiseen ja Open Access-lehtiin. Ja hyvin mielenkiintoinen ilmiö on nyt nämä niin sanotut megalehdet, joista ei ihan ensimmäinen, mutta
ilmeisesti kolmas tähän kategoriaan maailman historiassa syntynyt lehti on sitten tämä PLOS One, eli Public Library of Sciencein julkaisema lehti, mutta ainakin täytyy sanoa, että se on tunnetuin tällä hetkellä. Ja se on aloittanut toimintansa tuossa muistaakseni 2006. Ja se on nyt sitten monitieteinen, sanotaanko, että luonnontieteelliseltä ja lääketieteen alalta monitieteinen. Ja se on tällä hetkellä maailman suurin tieteellinen julkaisu. Ja se, mistä se nyt poikkeaa tämmöisestä normaalista julkaisutavasta, on se, että siellä on kevyempi ja nopeampi vertaisarviointiprosessi. Eli siellä ei oteta kantaa niiden tieteellisten artikkelien merkittävyyteen, vaan siellä vaan varmistetaan, että se artikkeli on tehty niin kuin tieteellinen artikkeli kuuluu tehdä. Ja tästä on sitten tietysti hyötyä. Siellä pääsee esille negatiiviset tutkimustulokset, mitä ei monilla aloilla julkaista juuri missään muualla. Siellä on mahdollisuus tämmöisten marginaalisempien tutkimusaiheiden esille pääsyyn ja sitten mahdollisuus tehdä tämmöisiä kokonaan uusia tieteellisiä avauksia. Artikkeleita julkaistaan ehkä semmoinen 30 000 per vuosi. Ja tällä hetkellä siellä taitaa olla, paljonkohan sanoisin, 150 000 artikkelia ehkä nyt noin. Niin kuin. Mutta ne artikkelien julkaisumäärät on noussut tässä vuosi vuodelta. Artikkelien julkaisumaksut ei ole hirvittävän kalliita, mutta joka tapauksessa nämä määrät, mitä sinne menee, niin on melkoisia. Ja nyt sitten tietysti, kun tämä PLOS One on muodostunut tämmöiseksi menestystarinaksi, niin kaikki muut kustantajat on sitten kilvan rientäneet näille samoille markkinoille. Eli näitä syntyy nyt näitä megalehtiä todella nopeaan tahtiin. On tuohon nyt ihan muutaman ottanut esille. Uusimpia näistä taitaa olla tuo Taylor Francisin Cogent lehtiperhe, johon itse törmäsin tässä nyt, kun tätä esitelmää tein. Siellä on muistaakseni semmoinen 15 lehteä eri tieteen aloilta, mutta toimii tällä megalehtiperiaatteella. Ja myös tuo Sage Open on sitten sellainen, joka on kanssa niinku suunnattu ihmistieteille ja humanisteille. Eli yleensähän voi sanoa, että tämä Open Access-maailma aika pitkästi on painottunut luonnontieteisiin, mutta nyt alkaa niinku myös ihmistieteessä ja humanistisessa tieteessä olla näitä julkaisumahdollisuuksia. Sitten nostin tuohon tuon Peer Chain vielä esille, joka on sitten tavallaan niin kuin oma lukuunsa. Se julkaisee sekä vertaisarvioituja artikkeleita, mutta myös preprinttejä. Ja sillä on myös tämmöinen jäsenyysmahdollisuus, eli tutkija voi itse liittyä sinne jäseneksi, ja sitten siihen jäsenyyttään vastaan hän saa sitten julkaista siellä artikkeleita tietyn määrän vuodessa. Ja UFO-luokituksessa nämä lehdet näyttävät olleen tuossa tasolla 1-2, kun niitä katselin. Että nuo kaikki coachentit ei ole kylläkään UFOssa, mutta muutamia siellä jo oli. Se, mitä tässä nyt niin kuin voi pohtia, kun nämä megalehdet lisääntyy, että onko tämä nyt ennen siitä, että tieteellinen julkaiseminen tältä osin alkaa muuttua irti siitä aivan perinteisestä lehtimallista. Mutta on mielenkiintoista nähdä, että mihin tämä nyt menee. Kustantajat itse pitää tätä ehdottomasti niin kuin kasvavimpana markkinana koko Open Access-maailmassa tällä hetkellä. Eli siitä voisi päätellä, että ei tämä nyt ainakaan varmaan tule kuolemaan tässä ihan lähiaikoina. No sitten tämmöinen toinen vähän negatiivisempi ilmiö, mikä tähän Open Access-maailmaan liittyy, niin on sitten nämä niin sanotut predator-kustantajat, eli saalistajat. Ja nämä on sitten sellaisia julkaisijoita, joilla ei ole oikeastaan mitään muuta tarkoitusta kuin kerätä tutkijoilta rahaa. Eli heillä yleensä saattaa olla paljon lehtiä, niitä lehtiä tulee ja menee. Niissä on huono vertaisarviointi, jos lainkaan, vaikka sitä luvataan. Siellä saattaa olla jopa keksittyjä toimittajia, valheellisia impact-faktoreita ynnä muuta. Ja nämä hyvin usein sitten kalastelee sähköpostilla artikkeleita tutkijoilta ympäri maailmaa. No sitten voi kysyä, että miten nämä sitten erottaa tästä Open Access-lehtien maailmasta. Se onkin hyvä kysymys, koska yhtä tällaista tietolähdettä, mistä näitä asioita voisi tarkistaa, niin ei kyllä ole. Mä olen ensimmäisenä tuohon ottanut tuon Beelin listan. Jeffrey Beel on koloradolainen kirjastohoitaja, joka on pyhittänyt elämänsä Open Access-julkaisemiselle siinä mielessä, että hän ylläpitää tällaista
huonomaineisten kustantajien listaa. Ja se on ihan hyvä, mutta kuten kaikki mustat listat, niin niissä on se vika, että ne on aina jonkun tekemiä. Ja sitten kannattaa aina miettiä, että mikä sen jonkun intressi tai motiivi on ja mitä kriteereitä hän käyttää. Ja muutamia mielenkiintoisia esimerkkejä on meidänkin yliopistossa tullut muun muassa viime viikolta vastaan sellaisista lehdistä, joiden kustantajat oli tällä kyseisellä listalla, mutta esimerkiksi toinen oli indeksoitu hyvinkin arvovaltaisiin tietokantoihin. Tuo lista ei ole mitenkään, se ei ole Jumalan sanaa, sanotaanko näin, mutta sitä voi käyttää kyllä tuota viitteenä. Sitten voi katsella erinäisistä paikoista, löytyykö sitä lehtiä sieltä, löytyykö kustantajaa sieltä. Tuo OASPA on Open Access-julkaisijoiden yhdistys, joka pitää aika korkeata tasoa siinä kriteeristössään, että mitkä julkaisijat sinne jäseneksi otetaan. Ulrichs Web on ihan hyvä, se on maksullinen tietokanta, sieltä voi tarkistella lehden tietoja. Sitten voi aina kilauttaa kaverille, kysyä kavereiden kokemuksia, kollegoiden kokemuksia. Niitä voi googlata, sanotaanko maailmalla asiasta jotakin, tai sitten voi kysyä apua kirjastosta. Eli tähän voi tutkijoille aina sanoa, että yhtä keinoa näiden erottamiseen ei ole, mutta yhdessä niitä voimme pohtia. Stabiililistaa on ylipäätäänkin kritisoitu aika paljon. Siis siitä todellakin, että se on pelkästään yhden ihmisen mielipideasia, mutta sitten myös siitä, että se keskittyy pelkästään Open Access-lehtiin, että aivan kuin olisi periaate, että kaikki tilausmaksulliset lehdet on esimerkiksi vertaisarvioinniltaan laadukkaita. Näinhän ei varmastikaan ole. Ja ihan viimeksi näin tuossa muutama päivä sitten törmäsin ResearchGateissa sellaiseen keskusteluun, jossa keskusteltiin, että syrjiikö tämä lista kehittyvien maiden julkaisukanavia. Eli sekin on hyvä kysymys. Sitten tuohon kokosin yhteen näiden Open Access-lehtien plussia ja miinuksia. Eli plussat nyt tietysti liittyy siihen, että tutkimustulokset saa heti kaikkien nähtäville, joka edesauttaa tieteen avoimuutta ja tutkijan omaa näkyvyyttä. Ja sitten se tukee tietenkin sitä ajatusta, että tutkimustuloksia voi ihan asiallisesti julkaista muuallakin kuin niiden maksumuurien takana. No miinuksia on tietenkin sitten ne, että tarjollahan on hirvittävän laaja kirjo kaikenlaisia julkaisukanavia, että miten sieltä erottaa ne parhaat ja itselle sopivat. Ja sitten se on tietysti monesti maksullista, tutkijalle maksullista, mikäli pitää sitä ongelmana. Ja sitten tämä saalisten ja lehtien erottaminen näistä asiallisista julkaisukanavista on aika hankalaa joskus. Sitten pääsemme hybridilehtiin. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen asia. Ja tämä hybridimalli tässä Open Access-julkaisemisessa niin on suurten tieteellisten kustantajien keksintö. Eli tuosta sanotaan, että 2005 eteenpäin tämä malli alkoi ilmaantua kaikille suurille tieteellisille lehtikustantajille. Ja se siis tarkoittaa sitä, että normaalin tilausmaksulliseen lehteen voi ostaa yksittäisen artikkelin avoimeksi. Ja nyt on sitten käynyt ilmi erinäisissä tutkimuksissa ja muissakin tehdyissä vertailuissa, että nämä hybridit käy kyllä todella kalliiksi. Ja mä olen ottanut tähän nyt lukuja Iso-Britanniassa tehdyistä tutkimuksista, jossa on käyty läpi kaikki vuosina 2010-2014 julkaistut Open Access-lehdissä ja hybridilehdissä julkaistut artikkelit. Ja tuossa on keskimääräiset julkaisumaksujen hinnat molemmista malleista. Ja kyllähän se nyt tuosta näkee, että hybridit on verrattuna tavallisiin Open Access-lehtiin todella kalliita. Huolimatta siis siitä, että se kustantaja saa myös runsaasti tilausmaksuja kyseisistä lehdistä. Ja tuohon nappasin sitten ihan silmämääräiset arviot muutamien kustantajien hybridilehtien hinnoista. Eli etenkin tuo Elsevier on hyvin epätieteellinen, siellä on lista lehdistä ja sitten jokaisen lehden kohdalle on merkitty hinta, että mä kävin sitä listaa läpi. Ja nuo ääripäät sattu sieltä silmään, eli halvimmat oli $700 ja kalleimmat oli $5,000. Ja samoissa haarukoissa se nyt voi oikeastaan katsoa niin kuin muillakin noilla isommilla kustantajilla, missä ne hybridiartikkelit liikkuu. Ja tämän mallin ongelmahan on sitten tämä, josta käytetään termiä double dipping. Eli tässä mallissa tullaan sitten maksaneeksi
sille julkaisijalle sen julkaisun prosessin molemmissa päissä. Eli lehden julkaisijalle maksetaan sekä sen lehden tilausmaksu että niitä artikkelien julkaisumaksu. Ja osa kustantajista hyvittää näitä maksuja tilausmaksuissaan jollain tavalla, mutta varsin suuri osa ei. Ja sitten siitäkin on paljon keskusteltu, että jos hyvittää, niin pystyykö sitä hyötyä oikeasti niin kuin mukaan arvioimaan. Ne heidän hyvityskriteerinsä ja metodinsa ovat joskus hyvinkin monimutkaisia. Yritin Sagen sivuilta lueskella, että mikä tämä heidän hyvitysmallinsa on, niin luovutin, koska en sitä kyllä ihan täysin ymmärtänyt. Eli siellä on hyvin monimutkaisia ratkaisuja niin kuin keksitty, että miten näitä artikkelien hintoja sitten hyvitetään. Ja nyt onkin sitten viime aikoina alettu puhua siitä, että lehtiä tilaavien tahojen pitäisikin niin kuin katsoa tätä asiaa vähän laajemmin, eli miettiä siis sen julkaisun kokonaishintaa, eikä pelkästään maksujen maksamiseen. Ja tämä onkin sitten aika hankala juttu, koska esimerkiksi Suomessa tällä hetkellä olemme tilanteessa, että varmaan missään yliopistossa ei täsmälleen tiedetä, että paljon näitä open access-maksuja maksetaan. Mutta siitä kuulemme varmaan iltapäivällä sitten enemmän. Ja hybridien plussat ja miinuksethan on siinä, että oikeastaan samat plussat kuin open access-lehdissäkin. Mutta voi sanoa, että sillä erotuksella ehkä, että lehtien laatu voi olla helpompi tutkijan arvioida kuin mitä puhtaassa open access-lehdissä. Ja miinusta on todellakin tämä julkaisun kalleus. En kyllä henkilökohtaisesti suosittelisi kenellekään hybridilehdissä julkaisemista. Ja mielenkiintoinen kysymys on myös se, että mihin tämä hybridijulkaiseminen kustantajilla johtaa. Kohti open access-lehtiä vai ei yhtään mihinkään? Että onko se vaan lisäkeino saada sieltä pientä rahallista voittoa? Sitten tähän ihan pienenä muistutuksena vielä se, ettei keskitytä liikaa lehtiin, on se, että myös avoimia kirjoja julkaistaan. Ja voi olla, että niitä jatkossa julkaistaan nykyistä huomattavasti enemmän. Hinnathan on sitten ihan mukavia, että siinä semmoinen 10 000 euroa pitäisi olla rahaa, jos kirjansa avoimeksi aikoo ostaa. Muutaman kustantajien hinnat tuohon laitoin. Ja kotimaisellakin saralla tässä kirjapuolella tapahtuu, eli Tampere University Press on nyt profiloitunut Open Access-kustantajaksi, ja myös SKS:llä on tämä oma Open Access-pilottinsa. Sitten mä laitan ihan tähän ihan lopuksi, aika meinaa loppua. Samat asiat esille, mitä Arto Ojalakin tuossa toi oikeastaan esille tutkijan näkökulmasta. Mutta siihen lisäisin vielä sen, että voisiko tämä Open Access-julkaisemisen kaikki muodot olla yksi semmoinen pieni askel siihen, että kenties tämä perinteinen kustantamisen malli alkaisi ehkä muuttua. Sillä voitothan siitä valuvat näille isoille tieteellisille kustantajille. Ja lisäksi kustannusmalli myös monesti sanelee sen, että mitä se tutkija saa sille julkaisulle tehdä. Eli haluaisin muistuttaa siitä, että tutkijana olisi aina hyvä miettiä, että mihin paperiin nimensä laittaa, jos ylipäätään laittaa. Mutta siis mitä tapahtuu sen jälkeen, kun ne tekijäoikeudet on siirtynyt sille kustantajalle. Mulla on tuossa pari lainausta professori Brian Nousekilta, jotka on minun mielestä ihan osuvia tähän aiheeseen liittyviä. Sitten ihan loppuun vielä se, että kun miettii julkaisukanavaa, jos miettii Open Access-julkaisukanavaa tai oikeastaan mitä tahansa julkaisukanavaa, mutta erityisesti siis avointa, niin kannattaa miettiä sitä relevanssia, sopii sitä lehti mulle, hintaa, ja etenkin jos valitsee sen hybridiartikkelin, niin kannattaa miettiä, että onko ihan pakko. Sitten kannattaa miettiä, kuka maksaa, mistä rahoitus julkaisumaksuihin, mitä tapahtuu tekijänoikeuksille, näistä kuullaan kanssa iltapäivällä lisää. Viime kädessä tutkijan kannattaa aina valita se vaihtoehto, joka on hänen oman julkaisustrategiansa ja omien tavoitteiden kannalta paras saavutettavissa oleva vaihtoehto. Ja sitten kannattaa ottaa huomioon tietysti rahoittajan avoimuuden vaatimukset ja rinnakkaistallentaminen täyttää ne enemmän kuin hyvin. Ja tästä sain aasinsillan sitten Pekan seuraavaan esitykseen. Loppuun on laittanut tähän kalvoihin muutaman lähteen. Ensimmäinen on erittäin valaiseva kustantaja. Näkökulma asiaan sisältää paljon open access-asiaa. Toinen on taas kirjoittajan
kirjoittelussa suunnattu, eri näkökulmasta kirjoitettu teos. Molemmat on hyviä ja aika hyödyllisiä. Ja sitten laitoin tuohon pari artikkelia, mitä olen itse käyttänyt näitä lukuja ottaessa. Tässäpä minun osuuteni. Kiitoksia. Kiitos Irene. Siinäpä tuli tiukkaa asiaa HPX-lehdistä aika kasa. Olisiko kysymyksiä yleisöllä tai sitten verkon puolella? Siitäpä löytyy yksi kysymys. Jyväskylän yliopistosta ja kulttuurin tutkimuslehden päätoimittaja. Ei mulla oikeastaan kysymystä ole, vaan toive, että saadaanhan me erityisesti tämä sun esitys yleisempään jakoon tuonne verkon puolelle. Siis tuleeko tämän päivän aineistot jakoon? Ja kaikki nämä päivän esitykset tulee avaintille sinun koulutusosioon, kaikkien saataviin. Mulla on itsellä pari kysymystä. Se ihan sen alussa näytit graafi, jossa ikään kuin 2012 jälkeen Open Access-lehdissä julkaiseminen olisi lähdössä alaspäin. Luuletko, että tosiaan on näin, koska kun katsotaan varsinkin isoja kustantajia, niin lähes järkiään kaikki lehdet, mitä esimerkiksi Elsevier perustaa, niin ne on joko hybridilehtiä tai Open Access-lehtiä, mitä ne perustaa. Niin. Mä luulen, että paljon riippuu varmasti siitä, että minkä kannan sekä kansallisesti, maat ottaa kansallisesti suhteessa niin kuin Open Access-politiikkoihinsa. Ja toinen oleellinen pointti on se, että minkä kannan rahoittajat ottaa. Koska se rahoittajien näkemys ohjaa hyvin pitkästi kyllä sitten tutkijoidenkin toimintaa. Uskoisin näin. Okay. Sitten vielä toinen. Minkä ihmeen takia kenenkään pitäisi julkaista nyt Open Access-lehdessä tai varsinkaan hybrid-lehdessä, kun me äsken kuultiin Arto Ojalan näkemyksiä siitä, että rinnakkaistelemisen kautta saavuttaa nuo kaikki edut ja vähän enemmänkin. Se on erittäin hyvä kysymys. Okay. Ei mulla muuta siihen. Kysyisin vielä sitä, että onko teidän tulossa jotain kansallista linjausta esimerkiksi Suomen osalta tähän, että kumpaa linjaa lähdetään niin suosimaan vai tavallaan on kaksi erinäistä politiikkaa sitten, niin jatko tämmöiseksi? Varmaan suoraan niin kuin määräävä tai ohjaava politiikkaa ei tule siis sen suhteen, että hoidetaanko julkaisemaan rinnakkaistallentamisen kautta, vaikka hoitamaan avoimus rinnakkaistallentamisen kautta tai avoimessa lehdissä. Paitsi että, kuten mä tulen tuossa nyt seuraavassa esityksessä näyttämään, niin mikäli Suomi ja olisi varmaan järkevää seurata yleiseurooppalaista kehitystä, niin jos Suomi näin tekee, niin jossakin vaiheessa rinnakkaistallentaminen tullaan asettamaan pakolliseksi toimenpiteeksi. Sitten mä olisin vielä siitä rinnakkaistallentamista, vaikka Saksun esitys on siihen kohta, kun tuli mieleen, kun siinä on niitä ongelmia, että voidaan niin kuin julkaista niin kuin erilaisia versioita, ja että osa julkaisee sen viimeisen version ja, tai tavallaan jonkun final draftin, niin pitäisikö siihen olla jotain ohjeistusta? Että mikä versio niin kuin sitten on tavallaan se rinnakkaistallennettu versio? No siihen on oikeastaan hyvin selkeä ohjeistus. Lähes poikkeuksetta se versio, mikä saadaan rinnakkaistallenta, on Final Draft tai sitten jopa kustantaja PDF. Että kyllä se niin kahteen versioon ohjataan sen rinnakkaistallentaminen. Oliko vielä Miikalla kysyttävä tuolta? Eli lähinnä näistä, että kun näitä Open Accessin muotoja on niin monia, että on hybridijulkaistumista ja lehdissä ja muista, niin lähinnä muistuttaisin, että kun näitä julkaisuja joka vuosi raportoidaan, niin nämäkään ei ole ihan sama asia verrattuna siitä, mitä ministeriö laskee avoimeksi julkaisuksi. Eli esimerkiksi vielä tämän vuoden 2015 julkaisujen tiedonkeruussa hybridi Open Access-julkaisuja ei lasketa Open Access-julkaisuiksi ollenkaan. Mutta nythän siellä työryhmä on kehittänyt uutta kansallista määritelmää Open Accessille, eli ilmeisesti 2016 vuodesta alkaen myös nämä hybridijulkaisut lasketaan. Mutta toinen mielenkiintoinen on sitten, että jos kerta nyt on tämmöisiä joitakin lehtiä, mitkä tietystä vuodesta alkaen on avoimia, niin nekään ei välttämättä kelpaa ministeriölle avoimaksi. Ainakin tässä vaiheessa on vielä, että Open Access-lehti on
lehti, jonka kaikki artikkelit ovat pysyvästi ladattavissa. Eli se on mielenkiintoinen kysymys, onko ne nyt sitten tässä mielessä avoimia vai ei. Joten johtopäätös, mitä tästä voi tehdä, vaikka kuinka olisi avoimesti tai julkaisija niin väittäisi, niin on aina hyvä idea tallentaa sinne julkaisuarkistoon, koska julkaisuarkistoon tallennetut ainakin varmasti myös ministeriö laskee avoimeksi. Kyllä.